Joo, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan pitkästä aikaa lisää Minecraftin pelailua ja jätkemässä videolla tykkäys olette nähdä edelleen lisää, että onko tää nyt osa 14 vai onko tää osa 14, enää muista kun sitä yli kuukausi kun mä viimeksi pelasin kautta kuvasin tätä maailmaa tai ylipäätään kuvasin Minecraftia, tai se eikö hetkona oh, kuvattiinhan me Kultanto Rocking Cross jossa vaiheessa multiplayeri joku pari viikkoa sitten kai, niin en oo minkä tätä mä olen kuvannut tai pelannut. Mä tosiaan loin tossa joku pari viikkoa sitten loin sellaisen uuden Minecraft survival maailman, jota mä siis sille itekseni pelailen omalla ajallani, että mä siitä mitään videota sille oikein tee, koska mä halusin semmoisen maailman, mitä mä voin itekseni pelata ilman, että mun tarvii kuvata, koska aina ei jaksa vaan kuvata, niin mä teen varmaan sitä jossain vaiheessa sitten esittelyvideo sitä maasta, sitä maailmasta. Näytän, että mitä mä oon tehnyt, mutta mä en vielä. Sitten kun mä saan vähän enemmän rakenneltua siellä ja kaikkea, niin sitten mä voisin tehdä semmoisen kivan esittelyvideon sitten siitä paikasta. Mutta tässä jaksossa olisi tarkoitus mennä Endiin, koska me viime kerralla löydettiin End-portaali. Ja olisi tässä jaksossa tarkoitus mennä sinne Endiin ja tappaa Ender Dragon. Mutta tosiaan mä yritin jo kuvata tätä videota, mutta siinä kävi sitten semmoinen pieni feili, että mä vaan niin kun mä sain nyt tätä boviin, mulla on voima 5, loputtomuus 1, lyönti 2, särpätön 3, koska mä yhdistin muutaman bovin, jota mä olin niin kun sanot mun kalastusfarmihommelilla, niin mä yhdistelin niitä, että mä saisin sitten niin kun ihan ehjän bovin, mä tosiaan käyttänyt sitä vähän tossa, kun mun piti tosiaan kerätä vähän levua lisää. Oli kyllä aivan pain in the ass, mutta tosiaan, kun mä niitä poveja yhdistelin tähän, ja sitten multa meni kivasti levoa, sitten mä olin sille, että hetkinen, mä voisin tehdä niinku ihan uuden povin, ihan ehyen povin, ja sitten yhdistää sen niinku näillä kaikilla enchanteilla, ja siihen meni heti 20 levoa. Sitten mä olin silleen, että no niin, nyt ei vois enchanttaa nämä armorit, niin mitäköhän kävikään, mulla ei ollut hemmetti kuin joku ehkä 2 tai 8 leveliä. Ja mä tosiaan, mä olen sitten ottanut kaikki tärkeimmät mukaan, niin mä sain tosiaan laiton, missä se nyt on, laiton mun chestplate, laiton yhden enchantin jo, suojaus 4, mulla ei vielä näissä mitään, ja tässä on nämä enchantin kirjat, jotka niinku jotenkin sopii justiinsa rittitila, herranjestas, mä oon hyvä, justiinsa mukaan, just täsmälleen, mitä ihmettä. Mutta kumminkin, nyt en sano, toivottavasti nämä 36 levu riittää, koska mä en jaksa hemmetin hakea uudestaan. Mä tosiaan huomattiin, kun pelattiin Kultetta Rockerin kanssa sitä Minecraft multiplayeri, kun meillä tosiaan oli niinku lumouspöytä ja sitten me saatiin aika huonoa levua niistä, että jotta level 1 ensanteja tuli koko ajan, kunnes sitten huomattiin, että aha, niin joo, nämä matot, jos tämän ympärillä on matot, niin se antaa huonoja ensanteja. Ja jos ei ole yhtään mattoa ympärillä, se antaa hyviä ensanteja. En tiedä Minecraftin logiikka. What is that? Elikkä mitäs me voidaan housuihin laittaa? Alas, me voitais itse asiassa heti laittaa alas leijumin noihin kenkiin. Tai miksi mä menen tänne, kun mä voin niinku alas? Mun pitää täällä. Täällähän niitä voi kivasti yhdistellä. Elikkä alas leijumin, missä ne oli? Ja tuo. Missä perhanassa ne on? Tuossa alas leijuminen 4. Siinä on tietenkin tuo tönäis, mutta se ei sovi niinku tähän armoriin, niin näihin armoreihin, niin siksi ne niinku katoaa ne ensanteet, jotka ei passaa. Nuo tulee olla ihan kätevät ja mitä saadaan pöksy, niin katsotaanpas. No, suojaus 4, onko tällaista suojaus 4, räjähdyssuoja 4, ammussuoja 3, tulisuojaus 3, särkymätön 3, suojaus 3, särkymätön 3, suojaus 3 ja ammussuoja 4. Laittaa vaikka aika vaikka tuo noin. Sitten mitä me voimme laittaa? Mä voisin itse asiassa tuohon chestplatein laittaa tuo särkymättyyn noin paljon, okei, 24 levua, aika hyvä, toivottavasti enää riittää. Mitä sitten kypärään? Ei, en mä halua nimetä nyt mitään. No suojaus 4 kelpaa. Elikkä suojaus 4 ja alas leijumen. Onko täällä vielä suojaus jossain? Tuli suojaus. Jos mä laitan vaikka noihin kenkiin suojauksen vielä. Ai niin, se pitää olla just niinku eri päin noin.
Alaselämän suojaus kolmonen, kyllä vain. Ja sitten me voisimme laittaa tähän myös joku. Mikä olisi sille? Tuli suojaus, sillä ei ehkä niin paljon tarvetta ole. Ammussuoja. No ammussuoja itse asiassa, no räjähdyssuoja, kumpi on parempi? Kumpi on vörretimpi, ammussuoja räjähdys? Pääsin on räjähdys, ehkä ammussuoja, koska jos ottaa huomioon, että melkein ainut asia, joka sille räjähtää, on creeperi, paitsi no, en tiedä mitkä kaikki muut lasketaan räjäyksiä, että onko kästin tulipallo tai jotain, mutta missä se nyt on? Mikä se oli? Etkö ole sitä? Eikö joo, ammussuoja nelonen. Koska vaikka jos joku skeltu tai joku muu ampuu, niin sitten tää olisi ehkä vähän vörtimpi. Paitsi että sitä ei voi laittaa. Okei. Okay. Ei sitten. Pystykö mä laittaa sitä etes mihinkään? En pysty tuohon laittamaan. Enkä tuohon. Mä pystyn suojaus kolmonen, särkymätön kolmonen. Onko muuten tässä? Joo, tässä on särkymätön. Pitäis mun tuohon laittaa särkymätön? Onko mulla muita särkymätön kirjoja? No tossakin on särkymätön. Okei, no ehkä mä haluan, koska tässä on kumminkin alas leijuminen. Ne on ehkä ihan kätevät, niin otetaan vaikka nämä. Sitten missä muualla on. Tossa on särkymätön. Mä otas laittaa pöksyihin ne. Kyllä. Ja kypärä on ainut, joka paitsi aha, no. Just riitti. Yksi leveli. No, eiköhän näillä mennä silleen. Toivottavasti nää nyt on aika jeesit. Nyt on full diamond armorit. Ja meillä on vielä hämmetti timanttimiekka, jossa on terävyys viitonen, parsta ykkönen, saalinkermen kolmonen. Mä unohin kokonaan, että mitä kaikkea mulla tässä hämmetti on tässä maailmassa, kun ei ole tosiaan pelannut vähän aikaa. Okei, heitetään nämä kaikki ylimääräiset jutut pois. Me voitais noihin kolmeen tyhjä ämpäri kerätä vielä vettä kaiken varalta. Mä haluan vähän ämpäreitä ottaa mukaan, ettei vaan käy köpeilösti. Mulla on vähän paha tunne siinä, koska mä ajattelin, että mä voisin tehdä niin, että mä olisin mennyt tonne sinne kartanolle, josta saa niitä kuolantuvan totemeita, joita mulla taisi olla viime kerralla, kun mä yritin, kun mä menin Endiin, niin hoidin Ender Dragonin, niin mä sitten siinä, kun pitää niinku ne häkit tuhota ja silleen, niin mä vain sitten löin sitä kristallisen räjähti ja mä kuolin, mutta mulla oli se kuolantuvan toteemi ja mä taisin kuolla sitten siitä vielä Foldamake, että se ei ollut niin vörtti, että tosta sitten mun vedet sitten riittääpi. Eli nämä kirjat voi vaan heittää suoraan tänne vaikka. Elikkä mulla on loputtomuus tässä ja mä en tarvitsisi tässä näin paljon nuolia, niin mä olisin ehkä heittänyt vaikka tänne. Heitetään vaikka osa tuonne. Okei, mä voisin mennä sillä periaatteella, että mä en kuole siellä Endissä. Mä pelkään niin, että mä kuolen jokin Foldamakea oikeesti. Ja mulla on hämmetty vähän yli stackia ruutia, että me voidaan sitten raketteja, kun me saadaan sitten siivet, niin me voimme niitä avulla sitten päästä nopeammin, kun käytetään raketteja. Kumminkin mä just painan semmoisen niinku semmonen niinku jossa ei oo exitiä. Pikkusen ärsyttäis. Mutta se mun mielestä, että se kun tappaa Endersokenin uudesta, niin se avaa sitten uudet niinku portin exiteihin. Ne pystyy kai neljä semmoista spawnaamaan. Ei meinaa osaa puhua. Mua nyt vähän häiritsee, kun mä en yhtään tiedä, onko mulla nyt kaikki tarvittavat. Mulla on ruokaa, mulla on aseet, mulla on armorit, mulla on koplee. Soihto mä en ehkä siellä oikein niinkään paljon tarvi, mutta mä otan kumminkin vähän mukaan kaiken varalta. Hakku. No onnihakkua mä en tarvi, enkä mä haluun menettää sitä, niin mä jätän sen kaiken varalta tänne. No hakku. No tuo hakku, mä pidetän nää hakut. Nää vielä täytetään vedellä. Meikällä on kilpi, tein ihan uuden kilveen kaiken varalta, koska mä en tiedä paljonko se mun vanho olisi enää kestänyt. Mutta aika sopivasti emettiin levelit riitti. Vähän yli yksi leveli jäi. Ja mä tosiaan näköjään tein sitten, mä unohin kokonaan, että mä tein niinku mun netherportti vähän koristelin sitä. Laittelin vähän, no tein sitä vähän netherteemaisen. On se ihan ok. Kertokaa MP. Mun pitäis vähän enemmän rakennella sille videolla, koska mä oon vaan rakennellut sille ei-videolla. Katso jos kun mä rakennan talon, niin kuvaanko mä sitä vai en, vai
päätäkö mä sitten rakentaa jotain muuta. Mutta täällä on minun kivat lampaani. Ja täällä on sitten mitään hetkoneen. Eikö niin, kun mä ajattelin, että mä tein joku salaisen laboratorio sitten tänne tai jonkun semmoisen mestan, niin mä oon näköjään jo kaivannut tänne tämmösen sanhän. Että mikä se tulee. Mä ajattelin tehdä semmoisen salaoven siihen sitten kivasti. Katsoin, missä vaiheessa mä sen saan tehtyä, mutta mä varmaan kuvaan sen. Mutta täytetään nämä ämpärit. Tämä on vettä. Otetaan vähän vettä, noin. Ja juodaan itsekin vettä. Okei. Ja yö näyttää sitten niinku loppuvan. Mä ajattelin ekaan, että mä voisin ottaa sängyn mukaan, paitsi mä voisin ehkä jättää tuon sängyn. Niin. Koska mä voisin se endportalle laittaa se, että mä spawnaan sinne sitten suoraan, mutta eipä mulla kovin pitkä matka, koska mä tein itekseni sitten sen junaraitet sinne portille. En tiedä, että kuinka pitkä matka sinä on. No ehkä se oli kohta. Mä voisin heittää tämän sängyn nyt menemään. Heitetään vaikka puutavaratsestiin. Puutavaratsestiin, mitä hemmetti mä oikein höpisi. Noniin, eiköhän meillä ole kaikki. Mua häiritsee, kun mä en yhtään ole varma, että mitä kaikki mä sinne tarvitsen. Toivotaan, että nää riittää. Please. Poh, riittäkää tavarat. Paisin on, kun me multiplayerissa tapettiin Ender Dragon. Me en ole vielä julkaissut sitä videota, se on vielä editoitin vaiheessa. Mä varmaan tämän julkaisin ennen sitä, niin... Niin me niinku oltiin valmistauduttu vähän liikaakin se taistelu. Meillä oli vaikka kunnon OP-kulta-omenoita ja mulla ei ole maikarttia. Niin meillä oli kunnon OP-kulta-omenia ja vaikka ja mitä, ja me ei niinku käytetty yhtä. Siis oikeesti, milloin Minecraftin tulisi niinku enemmän bosseja kuin vaan joku, me mentiin Ender Dragon ja Wither. Jotain muuta olisi ihan kivaa niinku saada tähän peliin. Koska bossitappelut on aina kivoja. Jatkona, mitä mun piti? Ai niin, Minecrafti. Perhana, kun unohtaa kaiken. Mulla taitaa taas olla joku kutsumaton vieras katolla. Noin. Paljonko mulla on muuten timanttia? Mä en yhtään muista. Melkein 2 stäkkiä. Melkein 2 stäkkiä. Noniin, eikö näillä mennä? Mä en tiedä yhtä, että miten pitkä video tai miten kauan tää video on jo kestänyt silleen. Pitää varmaan vähän leikkailla. Noni. Ai perna. Se oli lähellä. Okei, let's do this. Mennään Temetsun hienoon junan raiteita pitkin. Laitetaan tää kilpi vähäksi aikaa pois, koska se häiritsee. Noni, sitten vaan odotetaan, että päädymme sitten endportalle. Mä tosiaan yritin. Mulla vähän on jäänyt tää kesken, koska mä haluaisin tehdä tästä tunnella silleen hienon näköisen, mutta mä en jaksanut vaan alkaa niinku oikeesti rakentaa tätä koko matkaa niinku semmoista hienoa tunnelia, mutta ehkä jossain vaiheessa, kuten näkyy, niin nyt lattiakin on pelkkää hemmettiä kiveä. Mä käytin tossa, eikö hetko, no ei, ja mä luulen, että mä laajan perillä, mutta ei kun niin tässä tulee tähän hemmettiä pikku pudotus noin, ja sitten mennään vielä suoraa tietä, täällä on vaikka kuinka paljon malmeja, mä en ottanut niitä tässä. Laitaanko me ollaan jo perillä? Ollaanko jo perillä? Hei, mä näen sen! I can see the end! Wow, noin! Okei. Okay. Täällä sitä ollaan. Mua nyt häiritsee. Onko mulla nyt varmasti kaikki? Mä en oo valmis tähän. Mä en oo valmis. Mulla on kilpi. Mulla on miekka. Mulla on pikki. Mulla on bovi. Muuta ei varmaan tarvitse. Ja on kopleen rakentamisen ja vettä sitten, että niinku lasku, tai pienentää sitä laskua. Hetkonen, mä en tiedä, mä en edes ehkä uskalla kokeillakaan sitä, mutta jos mä räjältän sen kristallin, niin auttaisiko tää kilpi siinä? Paitsi jos mä näin lyön, niin sehän niinku ottaa tämän suojauksen pois. Niin mä en tiedä, että auttaako se mitään, niin mä ehkä kokkelen sitä. Mä ehkä rikon ekan ne kalterit ja sitten me hyppään alas ja bovitaan sen rikki. Okei. Okay. Milloin me viimeksi tehtiin tämä? Me tehtiin 2017 vuonna. Tehtiin. Ja meikä lopetti sen Minecraft-sarjan siihen sitten, kun me voitettiin Ender Dragon, mutta ei hätää. Tää jatkuu siitä. Me menemme ensiteen, me tapetaan vitrejä vaikka mitä rakennetaan. Se olisi nyt menokka, mutta... Okei. Mä en oo valmis.
me vedetään sille. Are you ready, kids? Aye, captain. No niin. Höpinät sikseen. Eikö mennä? en mä uskalla. Okei, okay. nyt ei nynnyä. No niin, tehdään eeppinen sisääntulo. Ender Dragon, here I come. Cowabunga! No niin. Ai. Long time no see, End. Viimeksi 2017 vuonna kohdattiin. Ja nytten olen taas täällä vuonna 2019. Ja nyt on tosiaan torstai sitten, kun mä tätä kuvaan. Tää tulee varmaan sitten perjantaina tää video. Ja meikällä on ensi viikolla sitten, ensi viikon tiistaina, niin kutsunnat. Jee! Yeah. Elikkä noita armeijan juttuja silleen, että hei miemi, että minne sinne menetkään armeijan. Niin käydään vähän niitä läpi ja vastaava. Ja katso, että milloin sitten palvelusaika ja niin edelleen. Mutta näillä näkymin se ainakin siirtyy nyt, onko se vuoteen 2020? Koska mä haluan eka päästä tietenkin niin kuin nuo, saa koulut käyty ennen kuin mä niin kuin menen minnekään armeijaan. No, on sekin yksi kokemus sitten. Okei, varoitan, ettei katsota Endermaneja silmiin. Ja ei osunut. Ja osu. Ja oa, bullseye. No niin, varotan, että ei katsota niitä silmiä. Tää on tosiaan normaalilla. Mä olisin voinut tehdä niin, että mä olisin voinut laittaa vaikealle tämän vaikeusasteen. Koska tää olisi ollut paljon ehkä vähän jännempää, että jos mä olisin pelannut tämän vaikean, mutta no vedetään nyt ainakin ekaksi normaalilla ja sitten kun mä herätän tätä varmaan jossain vaiheessa uudestaan henki, niin sitten kokeillaan vaikeammalla. Mä olisin jossain vaiheessa myös aloittaa semmoisen kivan Minecraft Hardcore-sarjan. Tietäkää tässä niinku pleikkaversossa ei oo niinku sille mitään oikeeta niinku hardcore-moodia. Mutta jos mä tekisin niin, että otan vaikeamman vaikeusaste ja sitten tänne laita silleen, että missä on niinku ne isot vuoret ja vastaavat. Niin wow. Ei just siellä siirty pois tieltä. Elikkä nytten meillä, okei, tuo on vielä yksi tommonen. Varotaan. Onko täällä Soren? Mulla alkoi yhtäkkiä vaan tehdä mieli pelata Minecraft Story Mode. En tiedä miksi. Tuli vaan semmonen niinku fiilis, että nyt, että vois ladata se ja pelata. Tai sitten tuon Walking Dead Collectionin, koska mä en oo vielä sitä niinku platinoinut. Koska mä tosiaan kun ennakkotilasin tuon Walking Dead Final Seasonin, niin siinä tuli sitten tuon Walking Dead Collection, jossa oli niinku nuo ykkös, kakkos ja kolmos seasoni. Niin mä saan niistäkin vielä niinku uudet platinat hankittua. Tai saan niinku sitä itse collectionista, niin saan platinan. Voi perhana, äkkiä vettä perhana, antakee vettä, apua. Paitsi mitä mä teen, mulla on Timothy Armorit ja vaikka meitä ei saa, käy tänne näin. Okei. Perhana, kun mä en saa mitään niinku tilaisuutta. Okei, olisiko tässä tilaisuus? Olisiko nyt tilaisuus? Laitan vettä. Voisit sä levitä? Eikö niin, miksi mä laitan? No, eiköhän tuo toivon mukaan kelpa. No niin. Älä heitä mua pois tästä, please. I beg you. Mä toivon, että sä et tiputa mua. No, aina niinku Saakeli. Voisit sä niinku olla lentävättä näitten tornien läpi? Okei. Okay. Oh, onneksi on vettä. Okei, okay. se failas. Onneksi mulla oli vettä. Siis mitä mä perhana saan, kun mä en ehdi rikkoa noita? Miksi mulla ei ole räjähtäviä? Miksi ei ole räjähtäviä nuolia? Okei, otetaan vähän aikaa, että se ampuu nyt sen ihme liekkipallon tai mikä liian onkaan. Koska mä haluan, että se ampuu se... Okei, nyt se on tuolla, niin mä ehkä voisin äkkiä kokkella onneoni. Paitsi mä voisin ehkä vielä tuohon laittaa vettä. Miks sä et leviä? Vois se levitä? Siis... Tää vesi ei nyt vörkkää. Can you work, please? Siis... Tää vesi. Oikeesti. Mikä on tämä veden logiikka?
Miksi tää ei nyt halua levitä? Siis... Mikä tässä on vikana? Mä vihaan vettä. I hate water. Okei, otetaan nuo vedet pois. Paitsi jos se tekee noin. Okei, no tehdään näin sitten kivasti. Ja mennään tästä äkkiä ylös, jos ja toivotaan, että se ei meitä nytten hakkaa. Tiputa alas. Nyt kuumottaa äkkiä. Mene. Toivottavasti mun koplet riittää, tai sitten mun pitää vähän hakata lisää niitä sitten täältä. Tai sitten ottaa tuota hemmetin endstoneja. Noniin. Varota, ettei hakata tuota hemmetin kristallia. Ja... noin. Okei. Okay. Oletetaan, että tuo nyt on tarpeeksi. Paitsi ehkä mä vaan voi hypätä alas. Älä tipu se kive. Olisinkin tippunut ton kive, olisi ollut siinä epic fail moment. Okei, mun pitää mennä vähän kauemmaksi, että mä saan edes tähättyä siellä kunnolla. Toivottavasti se reikä ei ole sopiva. Mä etes nää sitä reikä. Mutta se olisi tossa kohi. Ei. En tiedä, että menikö se yli vai... Okei, vähän ylemmäksi. Tää pitää vähän niinku nalia korkeita nää tornit. Okei, se vähän lakas. Miten minä saan tämän, paitsi jos mä menen vähän kauemmaksi povita siitä sitten. Se on ehkä ainut tapa, minkä mä tällä hetkellä keksin, ja sinä ammut sitten sen. Äkkiä, paitsi en mä viitti tosta emetti mennä, kun mä en viitti käyttää kaikkia mun vettä. Okei, se laittoi sen tuohon, niin mä voisin ehkä nyt kokkilla onneani taasen. Tää ei nyt ihan mennyt silleen, mitä mä olisin toivonut. Älä tule. Ei, sä et tule. Hop. Can you please stop it? Mä en yhtään tiedä miten ne. Iso räjähdys kantama sillä on. Oh. Jesus Christus, man. Oh god, ei! Okei, jos... Toivotaan nyt, että se ei heittä meitä alas. Jos heittää, niin ei hätää, koska mun tavarat ei pitäisi menehtyä tippuvalla mihinkään. Okei, toivotaan, että tää riittää. Okei, hyvä. Oltiin tarpeeksi kaukana. Tiputaan! Tää aina kuumottaa niin pirusti. Vettä, give me water, please. No niin, montako ennen? 3 vai 1? En mä tiedä. Mä menen sinä muualle. Okei, laitetaan tästä valumaan vettä. Laitetaan noin. Mä ootan, että se ampuu sen tulipallon. Okei, se ampui sen. Jos mulla olisi pulloja, niin mä voisin kerätä niinku sitä lohikärmeen henkästä, mutta mulla ei ole niitä pulloja nytten mukana. Mun ei ottaa. Mutta ehkä me ei sitä niin paljon tarvi, koska mehän voidaan kumminkin syyttää tuon uudestaan. Paitsi hetkonen, jos me nyt kuolee ja mun tavarat sitten valuu veden mukana tonne alas, niin se ei oo kiva juttu. Mitä? Aha. Varmaan taas Ender Dragonin kepposia. Ei, bro! Se oli lähellä. Se oli pikkusen lähellä. Mä tukin tämän. Mä en halua ottaa riskejä nyt. Mä en edes tiedä, että onko tuo niinku sillä, että se tippuu niinku koko endistä läpi, mutta kaiken varalta. Okei, uusi yritys. Laitetaan vaikka tätä. Mä en edes muista, milloin viimeistä on ollut näin vaikeeta oikeesti.
kun mulla ei niitä kuolantuneet totemeita, niin pitää vähän niinku vähän varovaisemmin nyt pelata tää. Sano please, että tää on viimeinen torni, kun multa loppuu koble. Mä en uskalla oikein kovinkaan paljon tähätä tuohon itse kristalliin, kun mä oon kumminkin vähän miskelikkaan just siihen ja sitten räjäytän sen suoraan mun eessä. Missä? Siellä? Mä menen häki sisään, et sä täältä mua pudot. Etkä oo mun mitään. Okei, hyvä. Sä meet siellä. Etamu. Siis mene nyt vaikka sinne keskelle tekemään juttuja sitä tai jotain, älkää koko ajan minun kimpusalle. Se ei oikein halua niinku lähteä. Älä vaan sano, että se muuten vettä ottaa yhtä ja samaa liikettä. Se muuten ehkä etes uskalla ampuakaan. Koska en mä kyllä tiedä, vain tuhoa. Voisko se tuhota edes ton kristalli, jos se ampuis sen palluron? Okei, nyt vedetään. Vedetään uhka rohkeasti. Laitetaan pari koplea. Okei, hyvä, se ampuu ohi. Mä en tiedä, tää varmaan saa näyttämään tää aika ehmetin haastavalta tai jotain. Tässä olisi varmasti joku helpokin tapa tuhota nämä, mutta tää on meikän tyyli nytte. Mene muualle. Mä en uskalla oikein vettä tossa, jos se tiputtaa mut alas. Ei, aha, se metti vetäis mun kopleja pois. Okei, toivotaan, että tää riittää. Yes! Let's go! Noin, nyt sillä ei ehkä pitäisi olla yhtään hiiliä. Alright. Noniin. Joo, sillä ei mitään hiiliä. Nyt tapetaan se. Kill him. Aha, lähtee pakoon. Eihän tää mulla on loputtomus tässä povissa. Nää käytetään miekkaakin välillä. Noniin, täältä tullaan. Mun korvat! Tää bossi on vähän silleen yksitoikkonen, koska kun mä vaan lyön sitä tolleen, kun se on paikalla. Ja sille tässä oikein silleen mitään niinku kunnon haaste, mutta tää on Minecraft kumminkin, niin... Et sä nyt noin voi tehdä, et sä voi ampua kahta melkein putkeen. Ja Borderlands 3 julkaistaan, no huomenna mulle, mutta tänään teille, jos katsot tätä just perjantaina, jos tää tuleekin perjantaina. Ai että nää äänet, mä en tiedä miten se kuuluu videolle nää, että miten kovalla nämä on. Mutta tosiaan mä en tiedä, tuleeko se niinku, että julkaisupäiväksi tuo Borderlands 3 meikälle, että mennäänkö se ensi viikkoon. Mutta mä kuvaan siitä sitten heti videolta, kun mä oon pystynyt. Mä en edes viitti sanoo mitään, kun tuon mörisen niin kova, että mä en saa edes omasta äänestä selvää. Ota tästä. Hei, tänne näin! Come on, man. Tule nyt, finissataan se miekalla. Timanttimiekka, niin. Nyt nääks vettä. Ai! Boom! Drop the mic! Oh. Kyllä vain sieltä, niin katsotaan paljonko expaa muuten saadaan, kun meillä on yksi levu. Nyt tässä nähdään melko tarkalleen ottaa, että paljonko me saadaan, kun tapetaan tämän. Paitsi mä en tiedä, onko se aina sama verran expaitä. Kun tappaa Endersokeni, niin voi onko se silleen vaihtelevaa, mutta katsotaan. Kaikki tänne näin. Kaikki levelit minulle. Oi. Oh. Okei, 60 levua hemmetti. Tai itse asiassa 59, kun mulla oli jo vähän yli yksi levu, niin 59 ja sieltä yhtäkkiä hyppäs jossa. Ja siinä olisi Endersokenin muna.
Ja sen kyllä saisi sille pistonilla tai sitten myös sille, että jos se laittaa niinku teleporttaa vaikka johonkin, vaikka tähän, niin sitten pitäisi tähän kaivaa semmoinen niinku kuoppa ja sitten siellä laittaa soihtu ja sitten rikko se blokki tää alapuolelta ja sitten tippuu se soihtu ja sitten no, sen saa sitten siitä sen munan, mutta mä en ehkä sitä ota nytten. Missä se on se? Okei, tossa on. Ei sitten niinku parempaa paikkaa keksinyt sitten spawnaa tota hemmetin porttia ensi teihin. Siis niinku just tähän. Just tähän, mun pitää tehdä kunnon platformi tuohon, koska jos kun mä poistun tuolta, niin mä en ota sitä riskiä, että mä vahingossa tipun alas. Niin tosiaan mä meikä huomasin, että ei kun niin, meidän pitää vielä tappaa pari Endermania, että me saan pearlit, koska meidän pitää pearlien avulla me päästä tosta, koska mä en muuten sitä päästä. Eli käytetään sitä meidän hienoa vesihissiä, vesisiisi hississä. No niin, ja tapetaan sitten muutamat Endermanit. Milloin Enderwomanit tähän peli? When? No niin. Elikkä mä hoidan saakeli. Ja mulla on vielä saalinkärmeen kolmonen tässä miekassa, niin ei pitäisi olla kovin haastava. No niin, sieltä ensimmäiset kaksi pearlia. Oho, ensimmäinen, joka ei teleportannut pois. Herra jumala, sieltähän tuli hetkone yksi ja kaksi. Oh. Kaksi näköjään. Tai en tiedä, voiko tulla kolmekin jopa jostain Endermanista. Kun on tää saalinkärmeen kolmonen, niin en mä tiedä. Ainakin kaksi vaan saatiin niin kuin enimmäkseen. No niin, eikä olla valmiita matkustamaan ensi tie, toivot että me löydetään myös semmonen. Koska olisi vähän ikävää, jos ei löydettäisi, niin meidän pitäisi sitten tappaa uudestaan se Ender Dragon, joka on vähän ikävää. No niin, eikä mennä. On ossua tää varmasti. Op. Ei sitä niinku parempaa spawnipaikkaa voi keksiä tää peli oikeesti mulle. Siis kuinka lähellä tuokin oli, että mä olisin niinku sanonut hyvästi itselleni. Tää peli nyt ei oikein halua auttaa mua. Ei halua niinku antaa mulle niinku hyviä spawnipaikkoja, kun antavat tää. Oh, sieltä en sit. Sieltä heti kivasti ja hetkone, missä on se laiva? Tuolla on laiva, eli tommosesta saa sitten ne siivet. Mun pitäisi ehkä merkata tää. Koska siitä ei tuttu edes merkkivaloa. Ja mulla ei mitään kopleja millä merkata, niin. Paitsi mä voisin ehkä näillä verkkaa. No, laittaa nyt tämmönen kiva viritelmä tähän. Ja sitten vähän tästä tämmönen torni. Noin, eikä tuo. Tuo auto, koska siitä ei tule ainakaan nyt tällä hetkellä mitään valomerkkiä, niin. Ja mun pitäisi kerätä näitäkin myös. Elikkä kerätäänpä sitten kivasti äkkiä tästä. Oa! Niin satisfying, mutta mun pitää vielä erikseen kerätä miten nämä kukat täältä. Siis nämä, koska se ei vaan auta, että sen niinku hakkaat vaan nämä tästä. Koska näitä ei pysty, siis näitä pystyy kasvattamaan tässä, mikä tää on, äärikivellä. Mutta sä tarvit nämä. Sä tarvit just nämä, että sun pitää hakata ne erikseen täältä niinku yläkautta. Että nää saat ne, joka on vähän pikkusen ärsyttävää minun mielestäni. Noin. Otetaan nyt. No otetaan ainakin nyt nämä kolme tästä ja kerätään sitä kun lähetään niin vähän enemmän. No niin, mä en tiedä miten pitkä video tästä sitten tuleekaan, mutta kun näitä tosiaan syö, niin voila, se teleporttaa sut randomisti johonkin suuntaan. Okei, sukkerbokseja ja siellä apua. Okei, laitetaan vaikka nää pois tästäkin vasta. Meillä on näköjään 10 enderpearlia vielä käytettävänä. Mutta ne siivet minä haluan. Oh jee, yeah, parkouraamista. Katsotaan monta kertaa tiputa alas vai tiputako ollenkaan. Siis nyt on niinku sille todella niinku mukava, kun mä oon julkaissut nytten jotain. Onko 3 vai 4 päivää putke nyt sille, että tullu niinku 2 video yhden päivän aikana. Se vaan jo hyvä fiilis, kun saa niinku oikeesti niinku videoita julkaistua. Koska on ollut vähän niitä, että mä oon julkaissut joku yhden video sitten, joku ehkä 5
viiden päivän taukoja tai jotain sinne päin, niin mä en halua semmoisen oikein kovinkaan paljon pitää, koska tää on mun mielestä mukavaa vaan niinku julkaista aktiivisesti videoita. Hop. Mä en tiedä, ehkä käydään eka täällä äkkiä. Sulkeret onko jotain hevetin Pokemoneja? Pokemon! Halo? Ai hei, no käy tämäkin. Koska nää sit pistetään sut leijumaan, mutta se on vähän sitten ikävä juttu, jos sä oot niinku ulkona. Ja ne sitten leijuttaa sut hyvin korkealle ja sitten tiput sieltä, niin sitten nää kuulet Voldemortin kivasti. Älä kiipeditä tekkaata pitkin, nonnii. Bulee. Okei, 4 sekuntia vielä. Ja noin. Okei, uusi yritys. Au. Ei. Ai niin, mä unen, että mä... Ei, siinäkin on. Ei, mut timanttimiekka. 5 sekuntia. Odota timanttimiekka. Wait. Noin. Missä täällä vielä? Missä se nyt ampuu? Mä en nyt oikein kässä tätä. No, ei se mua haittaa. Ai, tää ei hypänny. Tää ei hypänny, kun mä painoin sitä hyppynappia. Noin. Jos me tehdään tämmönen pieni helpotus, että vaan laitetaan vähän palikoita tähän kivasti. Laitetaan tuo. Noin. Mitäs täältä löytyy? Aha. Suojaus 4, särkymätön 3, että tässä on katoamiskirous ja nuo kiroukset ei ikinä oikein varmasti mikään hyvä juttu mun muistaakseni ei ollut. Voisi ehkä tommosen ottaa mukaan. Se on ihan kätevä! Ai kun niin, se pitää niinku ite tehdä sille, kun sitä ei näköjään pysty, paitsi jos olisi silkkikosketus pikissä, niin ehkä sitten saisi ton chestin sille, ettei se rikkoontuisi, mutta unohin kokonaan sen. Mutta meillähän sitä obsidenia, että no varmaan että 3 palikkaa, niin eiköhän niistä saa joku ender chestin aikaa. Eikö niihän tarvi sen silmän, sen ender eye. Olihan se ender, en mä enää muista. Mitä? Ei, skutti. No tossa on kunnon trolli. No ui perhana. Hei, liikaa reikiä. Oho. Hop. Täällä on muutama sulkkeri. Au. Haa, siitä sai tee. Sinne kuulis se. Okei, nyt mennään. Operaatio ylätie. Hei, ampukaa nyt hemmetti mua. Älkää ampukaa toisianne. No kiitos tästä. Suuttuko ne oikeesti toisille nyt? Suuttukaa mulle. Mä haluun ylös. Noin, kiitos. Noniin. Miks sä muuten niitä... Mitä nää sulkeet ikinä droppaa, kun mä enää muista, että mitä ne droppaa. Okei, jos mä menen tänne. Tää on yhtä sokkeloa. Ei. Voi hiivat. Okei, se näinkin. Nyt tässä puhuttiin sulkkerikuoria. Menipäs kauan. Mulla hemmetti saaliin kerääminen 3 tässä ja nyt vasta sain niinku... Mitä ihmettä peli. Meistä niinku yhtään hitaammin voi mennä. Hop. Okei. Jatketaan näin. Mä varmaan tässä tsekkaa tätä koko kaupunkia sille kokonaan, vaikka täällä olisi näitä aarteita ja vaikka sun mitään, niin... Koska tää on niin semmonen sokkeloinen paikka ja niin edelleen, että voihan tänne tulla toistekin käymään. Kiitos. Eiku hetkonen, tää on tää vähän heti jekkutorja. Teleportasko se äsken?
Ei perhana, Matti putis taas. Painan taas ympyrä, koska arkissaan se taisi avata invin ympyrästä. Ei älä sinä tuu sen kanssa. Tuossa on noita hienoja lippuja, mä olisin ehkä niitä ottaa mukaan jossain vaiheessa, en ehkä nytten, mutta ehkä joskus. Okei, takaisin alas! Älä tee noin. Paitsi että mä olisin voinut mennä tonne korkealle ja heittää sitten Enderpearli seuraavan kohteeseen, mutta enpä sitä sitten tajunnut. No, mennään sitten näin. Mennään nyt vaan suoraan sinne alukselle, haetaan ne siivet ja lähdetään ehkä pois täältä. Koska ei täällä muutenkaan oikein mitään sen kiinnostavampaa ainakaan mun mielestä ole. Eikun niin hetkenä, mä unohdin, että nämä ei niinku leijuta sua alaspäin. Okei, onnistuisko? Onnistuisko mun heitto taidoillani? Ei, äkkiä, menee! Okei, au. Ei! Okei, mennä tänne. Bebe. Äpuri. Nää sulkkeri äänet. Bebe. Okei. Yritys numero 1. Onnistuuko? Oh, justi. Hei. What up? Pri. Hei. Miten noihin ei osu? Miten pieni hitboxi noilla on? Okei, ehkä mä nyt tapasta. Mene nyt saarioista. Välitön elinvoima, joo, otetaan ihan vaan mukaan. Ja siellä ne on meidän siivet. Au. Ah, siinä ne on. Ai. Ja mikäs tässä on? Parista 1 ja 33 kiela paha. Tehokkuus 5. Mutta katoamiskirous. Kertokaa, mitä tuo katoamiskirous silleen tarkalleen ottaen meinaa. Jos siellä joku tietää, niin oikeesti please kertokaa, koska mä haluaisin tietää, kun tossa olisi tuo tehokkuus 5, joka on aika tehokas. Mutta mä sitten ton katoamiskirouksen kanssa, mitä sen vaikuttaa, kun se jotenkin silleen niinkä. Kun se on oikein vielä punaisella tuolle merkitty, että tässä tietää jotain pahaa oikeesti. Niin. Ah, yes. Meillä on siivet. Tähän muuten heti parsintakirja, jos mulla on semmonen. Mä en oo yhtään varma, että onko mulla semmonen tällä hetkellä mun chestissä. Mutta uskallanko minä kokeilla lentää tällä? Mä en tiedä hetken, olihan se näin. Okei. Joo, sitä piti vaan näpyttää tolle muutama otteen sitä X:ää. Okei, jos mä kuolen, niin sote ei ole vika, eikö? Okei, minun huoneen pelitaitoni niin sitten. Noni, please, älä kuole. Oh, yes. Oh, yeah, boys. Meillä on siivet. Me pystymme nyt lentä vielä kun me saan raketteja, niin sitten se hauskuus alkaa. Sitten me voidaan kartoittaa sitä, meidän maailmaa oikein kunnolla. Koska me päästään paljon nopeammin liikkumaan ja niin edelleen. Mutta parsinta ehdottomasti tuohon pitää laittaa, että se ei mene rikki. Ja mun pitäisi se expa-farmikin jossain vaiheessa. Mä varmaan tein niin, että mä mainailen ja sitten jos mä löydän tuon jonkun spawnerin, mä toivoisin ehkä enemmän, että se olisi joku skelttu spawneri, paitsi hetkona en mä tee sinänsä sille mitään, koska mulla on muutenkin boviossa on loputtomuus. Vai älä heitä sitä pois, paitsi no täällä sitä riittää tätä endstonea aika paljon. Mä voisin ehkä vähän hakata sitä lisää. Mutta hetkona mä muuten muistin myös sen, että tuolla on Ender Dragonin pää tulee heti laivassa. Niin mä voisin käydä sen hakemassa. No niin, please. Osu! Blä. Niin sullekin. Blä. Mä en tiedä, että uskallanko mä heittää, jos mä osun tuohon. Jos tää menee huti. Jos tää menee tästä huti. Niin
olemme kuseessa. Mä olisin ehkä kaiken varalta laittaa nää, jos mä tipun, niin mulla on ehkä joku mahdollisuus selviytyä. Noni. Hup. Yes. Napakymppi. Kiire kuin tuuli, napakymppi. Okei. Okei. Otetaan muuten inventorin tilaa. Hei. Laitetaan näin. Kun noita pystyy myös itsekin craftamaan, mä en nyt vaan muista tällä hetkellä, että mitä siihen tarvitsin. Hop, hop, hop. Dammit. Sano, please, se ei kadon. Jos se... Ei se voinut kadota. Okei, hyvä, se ei kadon. No niin, meillä on Ender Dragonin pää. Laitetaan se kivasti päähän. Oh yeah, boy! Onko pikkusen iso? Ja kun tää laittaa johonkin vaikka punakivipalikkaan, niin sitten se alkaa, tää suu alkaa tällä niinku liikkumaan itestä, näköjään tää liikkuu kun juokseekin tässä, niin hetkonen, mistä me päästään pois täältä, missä se nyt oli se kohta, mistä me päästään pois tuolla? Ehkä mä en käytä tätä nyt, ehkä mä en käytä noita siipiä tällä hetkellä, mä en ota sitä riskiä, että ne menee rikki, vaikka ei ne nyt tosta noin äkkiä mene rikki. Mutta kaiken varalta nyt vaan pidetään näin. Ah. No wow, mikä säde. Tuo varmaan näkee aika pitkä. No, aika kauas näkee kyllä ton sateen. Mun pitää vähän niinku... laittaa tähänkin vähän parempi platformi. Koska... eihän tästä tuu mitään, jos mä... Tästä ei tuu niinku mitään. Ei yhtikäs mitään. Eikö tää... kelpaa. Toivotaan vaan, että se kelpaa. Noin. Ja pääsemme sitten täältä kivasti portista ulos, ja tää video sitten alkaa olemaankin siinä. Me voidaan nää vedet jättää tuossa. Eikö nää pysy sitten, kun mä tuun uudestaan tänne? Eikö nää vedet ole täällä sitten muutenkin? Niin. Noin. Mä hankin ton munan jossain vaiheessa. Mä vaan nyt en jaksa ottaa sitä, vaikka mulla on kyllä soihtu. No pitäisikö se ottaa nyt mukaan, kun kerta tässä ollaan, niin... Tehdään niin, että otetaan se nyt. Elikkä meidän pitää nyt vaan hakata se tosta pois, että mä voin ottaa sen. Okei, se spanas tuohon. Elikkä nyt me vaan tehdään näin. Tuosta soitu siihen, ja... Noin. Meillä on lohikäärmeen muna. Tämä palikka syntyy, kun äärilisko kukistuu ääressä. Joo. Tämä palikka, se on muna. It's a egg. It's a egg. Mitä mä puhun? Noniin, menemme Ender Dragonina sitten portista ulos. Let's go! Minecraft läpi. Sarja loppu siihen. No ei oikeesti. Kyllä me jatketaan tätä vielä. Näin sen pelaajan, jota tarkoitit. Kuka se pelaaja on? Kuka se on? Pikkutasku! Kysymysmerkki! Näköjään tää silleen automaattisesti niinku pistä mua herää, mun pakko painaa tosta, että jatka. Herra jestas. Pikkutasku on poistunut äärestä. Oh yeah! Oh yeah! Me tehtiin se. Mä en ikinä lukenut noita niinku, mitä, no loppu, voiko noita nyt lopputeksteksi sanoa, niin mä en oo ikinä lukenut niitä loppu. Nyt viimeinkin mä sain niinku aikas lukea ne. Laitetaan nuo pearit tonne. Tänne vaikka tulee endi tavaraa. Laitetaan nyt näin. Tuo endi. Tuo. Mihin me nää siivet laitetaan? Katotaanpa äkkiä, että onko meillä parsintakirjaa. Please sano, että on. Sano, että on. Parsinta. Missä on parsinta? Siinä on parsinta. Onko meillä yksi, onko meillä kirja, jossa on pelkkä parsinta? No, ei ainakaan tässä on, niin otetaan tuo. Katsotaan vielä täältä äkkiä. Ei.
parsinta, parsinta, onko täällä parsinta? Ilmeisesti minulla ei ole yksityistä parsintakirjaa. Ei näköjään. Mutta nyt heti tekemään tai laittamaan. Oh herra, jessas, laama! Piti sitten säiköttää kivasti. Ei tuota kuin tuo. Ja... oh, ja sitten parsinta siihen ja... noin. Nyt meillä on parsinta. Nyt meidän vaan pitäisi tehdä XP-farmi. Mutta mä menen varmaan jossain vaiheessa mainoamaan ja sitten jos mä löydän semmosen, niin mä sitten niinku tehdään siitä vaikka seuraava video. Jos mä löydän siis sen ennen kuin mä aloitan sitten seuraavan minen videon kuvaamista. Älä vaan sanoa, että se on katolla se tyyppi. Mutta joo, mä voisin laittaa ehkä nää armorit tänne chestiin. Mutta kertokaa ihmeessä, mitä tarkoittaa tää katoamiskirous ykkönen tai ylipäätänsä katoamiskirous. Onko se, no varmaan se on paha juttu, kun se on punaisella hemmetti tekstillä oikein laitettu. Tuonne menee sitten potionit. Ja mihin meni nää obsidianit? Mihin chesti ne laitetaan? Mihin chesti mä oon ne laittanut? Aina oli täällä chestissä, okei. Okay. Joo, mutta ensi kerralla ehkä XP-farmi. Pitäis vielä jossain vaiheessa tähän metin yläkertaan saa tälle talolle valmiiksi. Mutta katsotaan nyt, että jos mä löytäisin sen niinku se XP-farmi jostain, koska mä en muistaakseni ole vielä löytänyt niistä noista kaivoksista sitä. Ei oo pitänyt kyllä näitä pukea. Et kun onko se silleen, niin... no tämähän on kätevä, kun menee... jaa, mä olin sillä, että kun menee kyykkyyn ja sitten painaa tuota L2, niin se ja menee sitten joku armorikuolleen, sen vaihtaa sen pois. Mä en edes tiennyt tuota. Aina oppi jotain uutta näköjään. Mutta meillä on siivet. Me voimme lentää. Me voimme tehdä jopa raketteja. Me tarvitaan siihen ruutia ja paperia, mutta me ei nyt sitä tehdä tässä jaksossa. Me jätetään nyt tältä kertaa tähän tämä ja joo, siellä on laumatyyppi mun mämmettiin katolla, jee. Okei, okei. No, katsellaan ensi kerralla. Jättäkää tykkäys, jos pidit, jos haluatte nähdä edelleen lisää Minecraftin pelailua. Tämä sarja ei vielä lopu. Ei. Meillä on vielä tekemistä. Meillä on vitseritappoja, vaikka ei mitään. Ja kokkella rakennella, jotta jatkaa vaikka, jos teillä on jotain ehdotuksia, että mitä mä voisin rakentaa tänne maailmaan. Koska tää on aika tyhjä, kun mulla on vaan tää talo. Ja tuolla on tietysti huone. Ja tuolla on portti, tuolla on vaan eläinfarmit ja niin edelleen. Sokeriruoka. Ja eipä tällä sitten oikein muuta, tää on aika tyhjä mesta. Että olisi kiva rakentaa jotta, mutta mä en tiedä oikein, että mitä, että jos ehdotuksia löytyy, niin otan niitä vastaan. Mutta ensi kertaan tyypit, se oli Temesu täällä kuten aina, ja nähdään se vain sitten minun puolesta, että moi moi.